Matkustamme maailman ääriin nauttiaksemme valosta, valon ja varjon leikistä ja auringon lämmöstä. Etsimme hiljaisuutta ja rauhaa. Luo oma rauhallisen nautinnollinen tila kariittivalaistuksella. Tee nyt nautinnollinen valaistusmatka. Valokuituvalaistus on valaistusta ilman rajoituksia. Kariitti Oy on tunnettu suomalainen valaistusalan perheyritys. Yrityksen historia alkaa jo 1960-luvulta. Kariitti on edelläkävijä innovatiivisten valaistusratkaisujen valmistajana. Tämä yritys on useasti palkittu kansainvälisesti oman alansa osaajana. Valokuituvalaistus antaa lasihyllyille ja pesualtaalle hienostuneen ilmeen. Voit valolla luoda arkielämään hieman luksusta. Sauna on rauhan tyyssiä, jossa stressi ja huolet haihtuvat. Pehmeä valo antaa sisäisen rauhan tunteen. Voit helposti löytää saunavalaistusratkaisun Kariitti-tuotevalikoimasta. Tarvitsemme valoa näkemiseen ja nähtäväksi, ja valolla voimme vaikuttaa tilan tunnelmaan. Kristallitähtitaivas luo taivaallisen tunnelman, ja porrasvalo kutsuu sinut rentouttavaan kylpyyn. Jo pitkään olemme olleet tietoisia värien vaikutuksesta ihmismieleen. Vihreä rauhoittaa, punainen aktivoi, keltainen stimuloi. Sininen on luovaan ajatteluun ja haaveiluun kytketty väri. Useat isot asiat ovat syntyneet haaveista. Jos onnistut saavuttamaan sisäisen rauhan, silloin olet löytänyt tien omaan sisimpääsi.